Tervetuloa nyt tänne Juhireisen karkelle, Tampereen tallille tai toimipisteelle, voisi tälleen humoristisesti niin väittää. Ja itse asiassa tämä taitaa olla nyt aika lailla viimeisiä kertoja, kun mä tässä tallissa enää rakentelen. Eli tämä talli pitäisi luovuttaa kohta seuraavalle, koska mulla ei enää oikein ole käyttöä täällä. Mutta rakennetaan nyt yksi manki täällä vielä, tai korjaillaan tätä nyt vähän. Eli tässä on tämä pitkään mökillä ollut manki, ja katsokaas, siellä on jälleen kerran 125 YX-moottori, toi on ihana, tuossa on tehoja. Vääntää tosi hienosti ja tehoja on. Pakoputki on todella hirveä, älkää kysyä siitä. Se on ensimmäinen pakoputki, minkä on ikinä itse tehnyt. Jälki on se mukaista, mutta hei, se toimii ja vähän vaimentaa ääntäkin, eli aika hyvä homma. Ja tossa on pari päivän päästä semmonen tapahtuma, missä pääsee vähän keulimaan ja polttaan kumia, niin tässä renkaassa on vielä jonkin verran pintaa jäljellä, mutta ajattelin vaihtaa siihen ihan todella paljon parempi kuntoisen semmoisen renkaan, mikä mun sattuu olemaan hyllyssä. Sekin on monta vuotta vanha, niin se ansaitsee jo tällaisen polttotuomion, mutta vähän mitä muuta pitäisi miettiä, niin että otanko tämän tästä pois vai jätänkö sen siihen, ja sen lisäksi pitäisi pari stunttitappia laittaa kiinni, ja sitten pitäisi laittaa totta kai vielä kytkinvaieri kiinni, koska muuten mopole ei voi oikein ajaa. Tässä mulla on rengas siihen, eli taakse tulee tämmönen CST-rengas. Tää on aika leveä, mutta pitäisi näyttää ainakin hyvältä, ja mä luulen, että tossa on tarpeeksi jemmiä jauhettavaksi. Eli täytyy toivoa, että kone ei kilkkaa ennen kuin rengas loppuu, mutta tossa pitäisi olla pintaa kyllä ainakin ihan riittävästi. Mä nostan seuraavaksi mopun varmaan ton pukin päälle, ja mä alan siitä sitten ottaa takavannetta irti, ja täytyy alkaa rengasta vaihtamaan. Eli semmoista mukavaa pientä jumppaa olisi tiedossa. Mä tällä videolla vähän päällisin puolin esittelen näitä työvaiheita. Mä luulen, että mä en tee mitään tutoriaalia renkaanvaihdosta tällä kertaa, mutta ehkä sellaisen voisi taas jossain välissä väsätä. Ja ennen kuin muuten lyön kameran kiinni, täytyy todeta, että täytyy varmaan penkin päälleenkin vaihtaa, eli se on aika hirveässä kunnossa. Eli juu, rengasta vaihtoon, NYT nyt. Eli täältä vaan rengastani irti, ja toiselta puolella lähteekin ketjun kiristiin ja mutteri pois. Ja nyt pitäisi varmaan pystyä sitten jo, hetkinen, tää pitää muuten ehkä löysää ensin tää. Tää takajarru. Tää rumpujarrus on ikävä puoli, kun tää pitää aina muistaa löystää tää jarru ennen kuin ottaa ton irti, muuten käy hassusti. Ja nyt varmaan saattaa lähteäkin sieltä, työnnä vaan renkaan eteen ja sit vedän sieltä akselin vaan pihalle ja katsotaan mitä käy. Anna ketju pois paikaltaan toiselta puolelle. Sitten jos tippuu jotain holkkeja, niin kannattaa ottaa talteen. Näin, sieltä se lähtee. Ja toiselta puolelta tippu holkki, kannattaa se pistää talteen. Rengas on tosiaan mankista nyt irti, ja mä otin sieltä tällaiset lukkolevyt, mitä oli tuossa pulttien alla, ja totesin, että on ollut muuten pultit aika löysällä, niin ratas vähän keinu siellä. Mutta tosiaan siinä se nyt olisi ihan alkuperäinen Jinxin mankin ratas, en tiedä, olisiko tämä laittu ehkä 1000 tai 2000 kilsaa, eli aika hyvässä kondiksessa. Otin tuolta sitten ne pahamaineiset pultit pois, eli aika monella on mankista irronnut keskiö kesken ajamisen. Sinne kannattaa laittaa aina semmoista kierrelukitetta ja muistaa laittaa ne oikein kunnolla kireillä ja kiristää välillä, mutta näitä ei ole pari vuoteen avattu ja hyvin toimii. Tässä on sitten se vanne. Mä en tiedä, maltaanko mä tänään enää alkaa sitä purkamaan. Eli pitäisi ilmat ottaa sieltä pois, sit pultit pois, napata vanha rengas irti ja sen jälkeen pitäisi putsota toi vannelautanen ja asentaa sinne uutta rengasta paikalleen. Tämä on ihan alkuperäinen vuosi, mä olin 2016 Jinxin Mankin vanne. Et ihan ok maalipinta vielä, mutta nyt alkaa pikkuhiljaa ruostetta esiintymään tuolla, mutta se nyt ei haittaa. Ja keskiö on nyt vielä ainakin toistaiseksi ihan hyvä, että tuolla on kulutuspintaa jarrussa ja laakerit on kondiksessa, oho, tuon aika paljon kyllä likaa, täytyy se putsataan, ja ratas on varmaan ihan ok, vähän turhan lyhyet välit ehkä tuolle isolle koneelle, mutta keuliipa ainakin aika herkästi. Nyt on siis vanha rengas irti, eli se lähti tosi helposti, sen kun vaatti pultit irti ja vähän otti ilmaa pois tuolta sisärenkaasta, niin lähti oikein nätisti, kun käsi vaan vähän sanoi irti, vähän käyty rengasrautaa apuna, ja siinä on tosiaan ne vanteet, vähän yritin puunata niitä, mutta on ne vielä vähän likaset. Mä pesen koko pyörän sitten kunnolla painepesurilla ja noin puhdistuu samalla. Tässä on tosiaan tämä uusi rengas ja tuossa on sisärengas. Nyt täytyisi vaan katsoa, että mikä tämän renkaan pyörimissuunta on. Ja muistakaa sitten aina, jos mankin rengasta vaihdatte, eli toinen näistä vannelautasista on paljon kapeampi kuin tämä toinen. Ja muistaakseni se meni nyt niin, että tämä vähän leveämpi tulee jarrun puolelle ja tuossa on sitten aukko tuolle sisärenkaalle, sille venttiilille. Eli muistaakseni menee näin päin. Mä laitan sen pyörän kasaan ja huomautan kyllä, jos sanoin vahingossa väärin. Nyt täytyisi vaan sisärengas heittää tämän renkaan sisälle, sen jälkeen laittaa vannelautaset päällekkäin ja sitten vaan kiristää pultteja, niin sillä lailla saata vanteen tosi nopeasti ja helposti kasaan. Eli tehdään se nyt seuraavaksi. Tuolta löytyy pyörimissuunta, eli se tulee näin. Jos tää on tää paksumpi puoli, niin se tulee tälle puolelle. Eli nyt täytyy sisärengas vaan pistää tonne vanteen sisälle. Täältä voisi melkein ottaa ilmaa vähän pois, tää on vielä
vie vähän turhan ehkä pinkeä, mutta kyllä se sinne menee asettelemalla. Sisärengas on nyt paljon tyhjempi, niin menee helpommin paikalleen, mutta kyllä siellä silti on vielä, kyllä siellä vähän on silti ilmaa, että se jää sitten vannelautasta väliasentaessa. Nyt täytyy ottaa tää leveempi vannelautana ja laittaa toi venttiili siitä läpitteen ja asetella sitten tää lautanen paikalleen. Tää vaihe kannattaa tehdä ajan kanssa, että sinne jää sitten toi sisärengas väliin. Et sitä joutuu ehkä vähän venyttelemään ja jos ei venä oikein muuten mennä, niin kannattaa laittaa sinne vähän ilmaa lisää, niin ei sitten puristu se sisärengas mihinkään väliin. Ja sitten kun sisärengas on hyvin, niin täytyy vaan tää vannelautanen laittaa kohilleen ja pultit tosta vaan läpi ja alkaa kiristämään, niin hiljaa hyvä tulee tässä touhussa. Täytyy noin pultit tosta napata ja työnnä ne täältä läpi ja kiristää ne sitten kunnolla ristiin, niin sitten renkaa pitäisi aika hyvin olla siellä hollilla. Uusi päivä, mutta samat kujeet jatkuu, eli pitäisi lyödä nyt tonne jinkkumankiin vaan toi takavanne paikalleen. Laitoin siihen eilen tän uuden gummin päälle, näyttää kyllä erittäin hyvältä ja pultit on kaikki kiristetty sillä lailla, että ei muut varmasti lähde irti. Ilmaa täällä on noin 2,5 baaria, koska voin paljastaa, että täällä on tarkoitus vähän käydä sudittelemassa yhdessä tapahtumassa, niin halusin, että sutii manki hienosti, niin laitoin vähän kovemmat paineet, niin sitä ainakin sutii. Täytyisi vaan nyt enää toi vanne nostaa tuonne takaisin, mutta sitä ennen täytyy laittaa keskiö kiinni, ja se täytyy kiristää kyllä kunnolla, koska se on tyyppivika, että se venaa lähtee näistä irti. Täytyy olla toki myös varovainen, että ei hajoa kierteet tuosta keskiöstä, eli sekin on todellinen ongelma näissä, mutta täytyy nyt varovasti kasata. Mä laittaisin sinne kierrolukitetta väliin, jos mulla olisi, mutta valitettavasti tällä tallilla sitä nyt ei ole, niin täytyy nyt vaan toivoa, että se pysyisi kunnolla kiinni. Mutta laitan kunnolla käsimomenttiin, niin ei pitäisi toivottavasti ainakaan lähteä irti. Keskiö paikalleen, takaratas paikalleen, sitten vaan vanne tonne ja tadaa, sit pääsee sutimaan mankilaan. Eli tehdään se nyt seuraavaksi. Ja näin, siellä olisi takarengas paikallaan, on kyllä aika siisti. Pitää tosiaan käydä mopo vielä pesemässä ja sen jälkeen rasvata ketjut, mutta näin muuten aika lailla kondiksessa. Löin tuonne kytkinvairingin paikalleen, niin nyt sekin toimii. Ja valmiina suditteluihin oikeastaan. Laitoin tuonne yhden tapin tollasen, kun ajattelin, että se voisi olla siisti siinä ja suojata ehkä vähän kaatumiselta. Ja putkeja piti vähän pistää paremmin, mutta siellä se nyt olisi eikä tuuning. Eli mä siirrän nyt mankin pesupaikalle, käydään pesäaseeseen ja sitten vähän pohditaan, että mennäänkö siellä kohta temppuille vai mitä tämän suhteen tehdään.